Morjesta vaan kaikille, nyt olisi lukku numero 15. Ja tänään avataan Kammo 2. Otetaan vaikka tästä nyt aselaatikko. Kumpa? Otetaan kakkonen on parempi. Ja mitäs mä täältä haluaisin? Niin varmaan jos tosta pingistä eteenpäin kaikki käy. Toi dessukin aika hieno. Ja myös toi klokki. Et valittais dessusta eteenpäin kaikki käy. Ja toivotan vaikka puukkoa. Pelkkää sinistä menee ohi. Ja klok täältä. Ei ole supi. Toi oikeesti, siis on oikeesti aika hieno. Kenttäkokeiltu Fiat Tester. Ihan näppärä. Avataan tässä samalla. Suklaakin. Misäs täällä on luukku? Tuolla on luukku 15. Ham. Ja jes, jes, jes. Kuinka moni on niinku, jos syön vaikka oman kalenterin tyhjäksi? Mutta onko te niinku pystynyt säilyttämään sen tuskan ja himon, että et ole avannut näitä kaikkia luukkuja tästä? Kertokaa ihmiset kommentteihin. Mennään taas huomenna. Se olisi morjesta ensi kertaa.